Levski Sofia, CSKA Sofia, Ludogorets, Beroe. Hyvä. Levski Sofia. CSKA Sofia, Slavia Sofia, Beroe, Ludogorets. Levski Sofia, CSKA Sofia, Ludogorets, Beroe. Siinä. Krajev, Jomov, Stoichkov. Ei! Toi on huono. Toi on huono. Berbatov. Berbatov. Martin Petrov, Tilian Petrov, Dimitar Berbatov, Risto Toikko. Nykyisiä ei tullut yhtään. Sofia, Varna, mikä toi toinen rannikkokaupunki? Burdov, ei oo. Mut Varna on, eikö se ole? Mikä toi toinen rannikolla? Jotain B-llä. Vitsi. Okei, ei mitään. Jatketaan. Sofia. Se on sit siinä, ei oo mitään hajua. Sofia. Ei mitään tietoa. Sofia Beroe. Ludogorets. Ei tule muit. No Kreikka, Romania, Serbia, Turkki. Serbia, Bosnia-Herzegovina. Serbia, Kreikka, Pohjois-Makedonia, Turkki, Romania. Miksi joku? Aika hyvin. Moldova, Romania, Kreikka, Montenegro. Joku vuori varmasti. En mä tiedä. Varna, se on turistikohde. Eikö se ole? Lomakohde ainakin. Toi on huono. Levski Sofian matchit. No varmaan joku suihkulähde, kirkko, museo. Mitä noista? Kansallismuseo. Aleksanterin kirkko. No niin, kiitoksia. Sunny Beach. Sofia. Siihenpä jää.